Tervetuloa kattoo mun ensimmäistä My Day-videota. Ja tätä nyt ei oo pyydetty, mutta mä oon itseltäni pyytänyt, voiko mä tehdä My Day-videon. Mun pupu on tässä. Joo. Ja mä kävin äsken pesää hampaat ja sen ampalan. Ja nyt ois niinku läksyjen vuoro. Mä oon siis ollut viikon kipeä. Mun äiti kävi hakee eilen mun läksykirjat koulusta, kun mä olin jäänyt sinne. Niin. Mä oon tehnyt niin paljon läksyjä. Joo. Tässä näkyy mun kaikki läksyt. Ja noin mitkä mä oon sutannut, oon tehnyt jo. Eli mä oon tehnyt ton verran läksyjä. Ja noin missä on nää jutut. Niin ne on niinku mitä mun piti tehdä eilen, mut mä en tehnyt yhtä läksyä matikan yhteen, koska mä en niinku jaksanut. Niin siis mä en jaksanut tehdä sitä, koska kello oli jotain 10 tai 9 niinku illalla. Ja mä menin sen nukkumaan joskus 9. Joo. Ja mä olin siis oksenut täydessä viikon. Jos kuuluu ihmeellisiä ääniä, niin se on mun pupu. Possu siis. Pupupossu. Mut mennään nyt oikeesti tähän videoon. Ja mun piti myös sanoa se, että meillä ollaan saatu 45 seuraajaa. Sitten kun tulee 50 seuraajaa, niin tulee spesiaalivideo. Ja sitä en kerro. Mä voin antaa vihjeen, että se on joku epänormaali video, mitä mä normaalisti teen. Hei! Ehdottakaa tämän kommentteihin, että mikä voisi olla se spesiaalivideo, koska me ollaan kohta 50 seuraajassa. 45 on aika lähellä. Mut joo, mennään nyt suoraan videoon. Mä sain tehtyä vähän mun läksyjä, mä teen sit illalla vielä lisää, mutta nyt mä ajattelin siivottaa mun huoneen, koska mä oon ollut nyt viikon kipeä, niin mä en oo jaksanut siivota, mutta nyt mulla on vähän terveempi olo jo, mutta kun on oksennustaudissa, niin pitää 2 tervettä päivää, ja tää on vasta eka tervepäivää, että joo, niin mulla huomenna vielä aikaa tervehtyy. Niin joo. Ja sitten mä en edes tiedä. Mutta joo. Nyt ruvetaan siivoamaan. Joo, eli mun huone siis näyttää tälle. Nyt mun huone on siisti. Tosta lähti toi säkkituoli koska... Joo, no mun pupu pissasi siihen vähän niinku. Ja se ei ollut eka kerta. Ja mä en jaksa sitä pitää sinne. Tohon tulee kohta tuoli, mutta ei nyt vielä. Nyt niin näitä mun huone on saatu siivottua. Ja mä söin viimeksi kello 12 ja kello on nyt 4, joten mä ajattelin nyt mennä sit syömään. Ja mä menen syömään tortilloja. Kyllä. Kurtta oikein tortilloja. Joo.
mulla on vielä tunti syömisessä ja mä en pelkästään syönyt, vaan vietin vähän siskosaikaa. Ja nytten mulla on mun hieno kaakao tässä. Hieno kaakao tässä ja hieno kaakaon muki. Ja nyt mä ajattelin, tai no, mulla on sisko, niin mun täytyy viettää hänen kanssa aikaa. Niin nyt mä ajattelin mennä hetkeksi leikkissäkaan. Joo. Mä en tiedä kuinka se kestää. Elikkä mä menen nytten siitä leikkimään mun siskon kanssa. Joo. Joo, katsotaan tunnin päästä, että mitä sitten, koska sitten kello on 6 ja en tiedä, varmaan sitten mä rupean sitten mä rupean tekemään vähän näitä läksyjä vielä. Mä leikin mun siskon kanssa vähän kauemmin kuin piti. Mun piti lopettaa 6, mutta kello on nyt. Joo. 8:30, niin mun pitää